Tervetuloa Puheenaiheen podcastiin. Tänään puhutaan tietoturvasta, kyberturvallisuudesta ja verkkohyökkäyksestä. Ja vieraksi me ollaan saatu Jyväskylän yliopistosta kyberturvallisuuden työelämäprofessori Tapio Frantti. Tervetuloa. Kiitos. Mun nimi on tosiaan Rami Kurma. Tämä podcast löytyy sekä YouTubesta että Spotifysta. Mennään kohta tähän päivän aiheeseen, mutta sitä en oikeastaan ihan lyhyesti voitaisiin käydä läpi, että miten sä oot, Tapio, alun perin päätynyt sitten kyberturvallisuuden pariin. Joo, ja se on pitkä tie ollut. Olen työurani suorittanut noin puolet ja puolet akateemisella puolella ja teollisuudessa. Ja mulla on taustat tuolla tietoliikennepuolella Nokialla, Nokian siirtojärjestelmät yksikössä, Nokia Mobile Phonesissa, myöhemmin Renesas Mobile Europe, Broadcom. Ja sitten pitkä työ rupeamaan VTT:llä, jossa toimin viimeiset vuodet verkkoteknologian tutkimusprofessorina. Ja mulla on tosiaan tuosta tietoliikennepuolelta taustat ja verkkoteknologiasta. Ja siitä on sitten tavallaan ajautunut tietoturvapuolelle, kyberturvapuolelle, koska ehkä se tuntuu, että siellä se suurin tekeminen tai on eniten tekemistä tänä päivänä. Se tavallaan niin kuin verkkoteknologian puoli on alkanut jo internetin myötä 60-luvun lopulta ja se on kehittynyt siitä sitten langallisena versiona ja sitten langattomalle puolelle. Mutta kyberturva, tietoturva ei ole ollut siinä suunnitteluparametrina mukana. Ja siihen alettu paneutua vasta tuossa jonkun verran 80-luvun lopulla, mutta enimmäkseen 90-luvulla ja sitten tässä 2000-luvun puolella. Ja on tavallaan niin kuin tässä kasvanut siihen tietoturva ja kyberturva toimintoihin mukaan. Joo, eli voisi sanoa, että aika pitkä, tai sanotaan monessa ollut mukana jo pitkä ura taustalla. No. On kyllä, että on nähnyt tuon digitaalisen matkapuhelin puolen kehityksen ihan alusta alkaen. Joo, miten sä muuten yleisesti arvioisit jos miettii tietoturvaa, niin kuinka lastenkengissä se vielä on? Kuinka paljon on varaa kehittymisellä? No kyllä sinä kehittymiselle on varaa, että se on niin kuin se perusongelma on se, että tietoturvaa ei ole rakennettu järjestelmiin mukaan. Se ei ole ollut suunnitteluparametri. Alun perin niin kuin internetti, jonka kautta niin kuin suuri osa näistä kyberturvaa ja tietoturvaan liittyvistä ongelmista tulee, niin rakennettiin robustiksi kommunikaatioverkoksi ja siinä nämä kaverit, jotka sen teki ja kehitystyö aloitti, niin tekivät kyllä Nobel-arvoisen suorituksen insinööreille vai ei, tai insinöörityöstä ei jaeta Nobeleita, mutta he teki ihmiskunnan suurimman koneen ja se toimii siihen, mihin se on suunniteltu ja tietoturva on yritetty sitten jälkeenpäin rakentaa siihen matkaan ja se on niin kuin ehkä se, miksi sä voi sanoa, että se on tavallaan, että siinä on jatkuvasti kehittämistä. Alahan on ottanut huimia askeleita nyt viime vuosina ja on tullut monenlaisia työkaluja, mutta tavallaan me ollaan kuitenkin aina pikkusen perässä siihen, että mitä kyberrikolliset tekee, miten toimii ja siksi tästä tämä on niin kuin jatkuvaa eräänlaista kilpajuoksua. Tämä homma, että yritetään niin kuin vaaka saada edes tasapainoon, mutta pikkusen ollaan jäljessä ehkä koko ajan. Joo. No nyt voitaisiin mennä päivän aiheeseen eli verkkohyökkäyksiin, niin miten voisi yleisesti nyt jotenkin hahmotella sitä, että minkä tyyppisiä verkkohyökkäyksiä lähtökohtaisesti on olemassa? No ehkä se, mikä meille eniten näkyy
ja yksityisille ihmisillekin näkyy, niin on nämä palveluestohyökkäykset. Eli verkon kautta tietyt palvelut ei ole käytössä. Meillä tulee silloin tällöin ilmoituksia, että pankkipalvelut on pois päältä. Silloin tällöin tulee ilmoituksia, että ei päästä ulkoministeriön sivuille tai on joidenkin muiden viranomaisten sivut on kaadettu. Nämä on ehkä niitä yleisimpiä. Ja sitten on tämmöisiä niin kuin kohdistettuja hyökkäyksiä, joissa yleensä on takana niin kuin organisoituneet tahot, voi olla valtiot tai sitten valtiolliset toimijat tai sitten järjestäytynyt rikollisuus tai jotkut rikollisryhmittymät. Ja he tekevät tämmöisiä kohdennettuja iskuja johonkin yleensä semmoisen tahoon, jolla on jotakin vietävää, on mahdollista saada taloudellista hyötyä siitä tai sitten aiheuttaa suurta vahinkoa ja sitten joilla on suojauksessa aukkoja. Mutta jos motiivi on tarpeeksi kova, niin yleensä sitten lähdetään, vaikka olisi hyvätkin suojaukset, niin tekemään sitä kohdennettua iskua. Että nämä on ehkä ne pääasialliset hyökkäykset, eli tuollaiset palvelujaistohyökkäykset ja sitten tuollaiset kohdistetut hyökkäykset. Joo, no voisi noihin mennä sitten vähän tarkemmin, että miten nämä palvelujaistohyökkäykset toimii? Millä tavalla siinä varsinaisesti sitten hyökätään? No siinä nimensä mukaisesti on tarkoitus niin kuin estää se palvelu. Ja semmoinen niin kuin ehkä yksinkertaisin tapa tämän palvelun estämiseen niin on luoda niin paljon liikennettä verkkoon, että palvelu ei pysty toimimaan tai palvelin ei kykene enää vastaamaan palvelupyyntöihin. Sitten toinen tapa on, että väärennetään ohjaustietoja. Voidaan laittaa, meillä internetverkko toimii niin kuin reitittimien varassa, eli liikennettä reititetään eri solmukohdista menemään eri paikkoihin, ja näitä reititin tietoja voidaan väärentää. Samaten voidaan sitten tämmöisiä niin kuin nimipalvelimia, niihin voidaan syöttää joissakin tapauksissa niin kuin väärää tietoa. Siellä niin kuin nimi ja sitten tuo IP eli internet-protokolla osoite mäpätään yhteen, niin vaihdetaan näitä tietoja sinne, jolloin se palvelu ei enää olekaan sen linkin takana, mitä on niin kuin ajatellut, on. Ja sitten on tämmöisiä niin kuin ihan palvelua ja palveluohjelmistoa rikkovia hyökkäyksiä. Saahan sinne ujutettua joku haittaohjelma tai koodi, joka sitten tipauttaa palvelimen alas tai korruptoi sen ohjelmiston siellä. Tai sitten se palvelu toimii toisella tavalla kuin mitä se on haluttu. Sinne on voitu saada joku koodi injektoitua ja sitten se tulee käyttäjän koneelle ja suorittaakin ihan toisenlaisen toiminnan kuin mitä oli tarkoitus. Joo. Kuinka pitkään tämmöiset palvelun estohyökkäykset sitten tyypillisesti kestää? Et puhutaanko tässä nyt sitten sekunneista, minuuteista, päivistä, viikoista? Pahimmillaan näistä kaikista, että pahimmillaan jos ja niin kuin yleensä on tunteja, ehkä päiviä. Joissakin harvinaisissa tapauksissa ne voi olla kestää pitempäänkin. Nämä tämmöisiä niin sanottuja palveluaistohyökkäyksissä puhutaan niin kuin alakategoriana tulvahyökkäyksistä. Eli silloin kun liikennettä pannaan todella paljon tulemaan, niin ne on hankalia estettäviä. Ja silloin pitää jollakin toisella tavalla se palvelu laittaa
pystyyn ja sitten nähdä, että mistä kaikkialta sitä liikennettä tulee sinne ja katsoa, että pystytäänkö sitä palomuuri- tai reititien ratkaisuilla tai sitten käyttämällä semmoisia robustia palvelimia, joiden kautta liikenne sitten kierrätetään niin kuin sille omalle palvelimelle. Että näiden pystyy laittaminen, jos näihin ei ole niin kuin etukäteen varauduttu, niin kestää aina jonkun aikaa ja voi sitten pahimmillaan kestää päiviäkin. Mutta näitä tehdään koko ajan ja näitä on kymmeniä tuhansia vuorokaudessa niin kuin varovaistenkin arvioiden mukaan niin ympäri maailmaa. Joo, no sitten nämä kohdennetut verkkohyökkäykset, niin minkälaisia tapoja niissä sitten on? No näissä on yleensä haittaohjelma, joka pyritään saamaan niin kuin kohdejärjestelmään. Ja tämä monesti käytetään näissä kohdennettujen hyökkäyksen niin kuin mallintamisessa alun perin Lockheed Martinin esittämää cyber kill chainia, eli tuommoista niin kuin hyökkäysketjua, jossa niin kuin ensimmäisenä vaiheena on tiedustelu. Ja tässä niin kuin otetaan sitä kohteesta mahdollisimman paljon, yritetään saada niin kuin tietoa. Ja ihan julkisista, monesti tämä tapahtuu ihan julkisista lähteistä. Jostakin voi löytyä luettelo työntekijöistä ja sitten kohteen verkkosivuilta löytyy tietoa. Ja sitten käytetään myös, kun on päästy tähän vaiheeseen, niin kalastelua. Laitetaan kalasteluviestejä. Yleensä on tämmöisiä kohdennettuja kalasteluviestejä, joita laitetaan sitten henkilöille. Ja sitten käytetään jonkun verran myös tämmöisiä ihan vakoiluohjelmia, mutta yleensä se niin kuin tällä samalla tavalla se vakoiluohjelmakin pyritään saamaan niin sinne kohdejärjestelmään, että ensin tiedustellaan, sitten tehdään niin sanottu aseistus ja ensimmäisen vaiheen hyökkäys, eli pyritään saattamaan se haittaohjelma kohdejärjestelmään. Se voi olla sähköpostin linkin klikkaus, eli silloin niin kuin puhutaan tämmöisestä klikkaushaittaohjelmistosta. Pahimpia on sitten nämä niin sanotut zero click ohjelmat, joihin niin kuin esimerkiksi Pegasus on nyt tullut tai luokitellaan. Ja sitten kun on jotakin kautta esimerkiksi saatu tämmöisen työntekijä klikkaamaan linkkiä ja saatu ladattua haittaohjelma, niin sitten tämä haittaohjelma aktivoituu ja rupeaa etsimään, minkälaisia haavoittuvuuksia siinä järjestelmässä on. Ja sitten siirtyy tämmöiseen hyväksikäyttövaiheeseen ja sitten tulee tämmöinen, puhutaan command and control -vaiheesta, eli sitten niin kuin aukaisee viestintäyhteyden sen haittaohjelman lähettäjään, joka voi olla myös sen tekijä. Ja sitten pystytään, niin kuin, hän pystyy sitten tämän ohjelman kautta käyttämään sitä tavallaan tai näkemään, mitä siellä järjestelmässä on. Monesti nämä on vielä niin kehittyneitä nämä haittaohjelmat, että siellä on erilaisia monitorointiohjelmia tai sinne voidaan lähettää lisäksi ja linkata monitorointiohjelmia. Ne osaa aika hyvin vielä niin kuin piiloutua sinne, että jos niitä ruvetaan skannaamaan, niin voi hyvinkin olla, että niitä ei löydy sieltä. Ja sitten kun tänne on saatu yhteys, niin välttämättä näitä ei edes heti käytetä. Ne saattaa olla siellä kuukausia, saattaa olla jopa vuosia. Ja sitten jossakin vaiheessa se lähettäjä voi sitten aktivoida ja ruveta sitä käyttämään. Ja sitten tapahtuu, että
voi tuhota tietoa siellä, voi lähettää tietoa siellä, muuntaa tietoa, häiritä muuten sen järjestelmän toimintaa tai sitten jopa tuhota sen järjestelmän. Ja tämä on niin kuin se tämmöinen niin kuin kohdennetusta tapahtuva haittaohjelman siirto ja hyödyntäminen. Sitten on vielä semmoisia haittaohjelmia, jotka voi olla mukana jossakin kaupallisessa ohjelmassa, niin sanottuja takaovi, takaportti, backdoor-ohjelmia. Ja nämä ei ole sillä tavalla kohdennettuja, koska ne perustuu siihen, että kohdejärjestelmän käyttäjä asentaa tämän ohjelman. Ja se on sitten niin kuin huomattavasti vaikeampi niin kuin valikoida, että kuka sen asentaa. Mutta kun näitä on paljon ja ne menee eri puolilla, käytetään jotakin, niin joku voi olla sitten houkutteleva kohde, että ne voi sitten alkaa hyökkäämään sen kautta. Ja näitä ihan on näissä, on löytynyt kaupallisista ohjelmista. Ja sitten, sitten pelätään, että joissakin valtioissa, missä niin kuin vaaditaan, valtiolliset tahot vaatii kaikista siinä maassa tuotetuista ohjelmistoratkaisuista ohjelmakoodit, että sinne niin kuin tarkoituksella lisätään näitä takaovia ihan mahdollista käyttää varten. Ja tässä on, ne on sinänsä hankalia, että jos tämmöinen niin kuin löytyy tällä lailla sekundäärisillä keinoilla, että huomataan, että jotakin tämmöistä tapahtuu, tai täällä on tämmöinen, mitä voidaan niin kuin väittää takaportiksi, niin sitten siellä yleensä yhtä vahva perustelu on, että sanotaan, että se on ohjelmointivirhe. Ne on semmoisia vähän hankalampia, siksi niin kuin jotkut valtiot ei niin kuin hyväksy tietyissä valtiossa tehtyjä ohjelmistoratkaisuja ja laiteratkaisuja ollenkaan esimerkiksi osaksi heidän omaa kriittistä infrastruktuuria. Onko tämmöisistä takaporteista jotain semmoisia konkreettisia esimerkkejä, mitä voisi sitten mainita? No näitähän on väitetty. Eniten on ehkä nyt ollut pinnalla tuossa 5G-verkoissa näissä ohjelmistotoimituksissa, että ei ole hyväksytty Huaweiin ratkaisuja ja on perusteltu sillä, että siellä on takaportteja. Niitähän on analysoitu ja sieltä on löytynyt niin paljon semmoisia kohtia, joita voidaan väittää semmoiseksi, että en tiedä, onko se sitten niin huonoa ohjelmointia vai onko siellä tarkoituksenhakuisuutta, mutta ne on ehkä nyt ollut niin kuin viimeisenä pinnalla. Mutta sitten on näitä, mä nyt en muista, että millä nimellä näitä Trojan hevosia, että näitähän on ollut tuossa aiemmin, niin aina silloin tällöin uutisoitu mediassakin, että on löytynyt, mutta yhtäkkiä muista, että tainneet olla tuolla Windows-käyttäjärjestelmän puolella kuitenkin suuri osa näistä, tai Windowsin tarkoitetussa ohjelmissa. Joo, mainitsit tuossa tuon Pegasoksen ja tämmöiset niin kuin Zero Click tyyppiset hyökkäykset, niin jos siihen menisi vielä vähän enemmän. No joo, se Pegasus ehkä niin kuin tässä on ikävä esimerkki, että ehkä esittää nyt sitä suurinta kyvykkyyttä, mitä niin kuin näissä haittaohjelmissa on. Voi olla muutakin, koska tämä on semmoinen kenttä, että me ei tiedä, että mitä kaikkea tuolla on, mutta mitä on paljastunut, niin Pegasus on ehkä pahin. Eli näissä Pegasuksen uusimmissa variaatioissa ei tarvi. Aiemmin siinäkin oli tämmöinen, että piti niin kuin linkkiä klikata. Se taisi paljastuakin niin, että tuli tekstiviesti, jossa oli linkki, josta klikkaamalla olisi asentunut Pegasus. Mutta nyt se voidaan tehdä esimerkiksi WhatsApp-puheluna semmoisen järjestelmiin, jossa on esimerkiksi iOS-järjestelmiin, jos
jotka on niin kuin 14 piste, vanhempia kuin 14.6. Eli siinä on ihmissakessa se haavoittuvuus, jolloin sinne voi jää vaikka WhatsApp-puhelu soittaa, josta ei tule edes notifikaatiota käyttäjälle, että sinne on soitettu tämmöinen puhelu. Ja tämän myötä laittaa Pegasus sinne ja sitten se pystyy käyttämään sitä jailbreakingia, eli tämmöinen käyttäjäoikeuksien laajentumisen saa aikaan. Privilege escalation on ne termit, jos haluaa siitä hakea tietoa, niin saa hyvin laajat oikeudet laitteessa ja pystyy sitten niin kuin oikeastaan kaiken kopioimaan siellä ja lähettämään eteenpäin. Eli sitä ei huomaa, tai sen asennosta ei niin kuin huomaa, ja sitten se on hyvin vaikea löytää, vaikka olisi ihan oikeat työkalut sen hakemiseen, niin se ei siltikään niin kuin ihan välttämättä kovin helposti löydy niilläkään. Siinä on kuitenkin tämä XMVT-niminen työkalu, jolla Pegasusta pystyy hakemaan laitteilta. Joo, onko muita tämmöisiä vastaavia Zero Click-hyökkäysohjelmia sitten Pegasuksen lisäksi? Mä toivon, että ei olisi. Että mulle ei ole tullut vastaan, että tuo Pegasus tuli niin kuin nyt ja se on niin kuin jollakin tavalla, niin kuin, miten sen sanoisi, se on vähän painajasmainen haittaohjelma, ja se on siitäkin huono, että se nyt on näyttänyt sen, että se voidaan tehdä tosiaan niin kuin, tai haittaohjelma voidaan asentaa tällä Zero Click-tyyliin lähettämällä, niin se nyt antaa, tai se niin kuin varmaan kannustaa tiettyjä organisaatioita, joilla on niin kuin hyvin suuret resurssit, niin etsimään niitä mahdollisuuksia, miten voidaan asentaa muullakin tavoin kuin tässä esimerkiksi käytettyä WhatsApp-puhelua, että tässä olisi hyvä varmaan tiettyjä kommunikaatioprotokollia käydä läpi, koska niissä on tämmöinen, kun muodostetaan yhteyttä, niin on tietty protokolla, jolla se yhteys neuvotellaan, tai jos tulee vaikka puhelu, niin lähetetään tiettyjä tietoja, että tämmöisestä numerosta tulee puhelu ja sitten, että mitä se käynnistää koneella vastaanottavalla koneella, esimerkiksi hälytysäänen tai luo notifikaatioviestin. Että jos tämmöisiä tietoja ei ole siinä lähettävän laitteen viestissä, niin tämä vastaanottava laite ei välttämättä tee tai ei silloin pysty tekemään näitä toimintoja, mutta se saattaa silti tehdä sen yhteyden muodostuksen ja sen liikenteen vastaanoton siinä, jolloin päästään sitten myös tähän haittaohjelman asennukseen. Nämä on ehkä semmoisia seikkoja, joihin vielä joudutaan käymään läpi. Että melkein sanoisin näin, että protokollat on hyviä, niissä on ajateltu asiat hyvin, mutta niiden toteutuksessa on ajateltu se, että toteutus toimii, kun niin kuin näissä, sanoisiko, että ideaalitapauksissa, että halutaan muodostaa yhteys, mutta ei ole ajateltu sitä, että jos halutaan muodostaa tämmöinen pahantahtoinen yhteys, niin sitä ei ole niin kuin poissuljettu. Tämä on rakennettu, että toimii, mutta ei ole tullut sitten näitä, että ei saa tehdä, jos täältä puuttuu tiettyjä asioita, mikä on hyvin vaikea, koska ei tämmöisiä niin kuin varmaan siinä, kun tehdään spesifikaatiota, niin ehkä tulee sillä lailla mieleenkään. No, mietitään vaan, että miten se saadaan se toiminnallisuus siihen. Mutta historiasta pitäisi oppia, että ainakin kun uusia tehdään, niin käydään läpi. Tämähän meillä kävi näissä matkapuhelinverkoissa, esimerkiksi noissa 2G- ja 3G-verkoissa. Käyttäjä autentikoituu
verkkoon päin, mutta verkko ei autentikoidu käyttäjälle päin, mikä sitten mahdollisti tämän IMSI-laitteen käytön ja puheluiden kuuntelun siinä. Sitä on nyt sitten paikattu tuossa 4G ja 5G-järjestelmien myötä. Joo, eli voisiko se jotenkin tiivistää just niin, että kun uusia protokolleja kehitetään, niin sitten ei tarpeeksi ole mietitty sitä, että millä tavalla niitä voitaisiin pahantahtoisesti käyttää väärin? Joo, ei ole ainakaan niin kuin riittävästi. Siinä on tietenkin niin kuin montakin syytä, että silloin kun tehdään uutta järjestelmää tai vaikka spesifioitu, sanotaan vaikka matkapuhelinjärjestelmää, tuollainen, se suuri haaste on saada siihen se toiminnallisuus, että kaikki asiat toimii. Ja se on, vie valtavasti resursseja olla mukana niin kuin standardointitoiminnassa. Ja yleensä siellä sitten on ne, se on aika paljon myös politiikkaa se homma, että mitä ratkaisuja saadaan vietyä sinne, koska sitten siellä on, monilla on omiin ratkaisuihinsa patentteja, ne haluaa sieltä lisenssituloja, ne haluaa, että ne tulisi spekseihin siellä. Ja sitten tietoturva koetaan, tai on ainakin koettu monissa yrityksissä, vaikka olisi isokin, niin vähän semmoiseksi, että hoidetaan se homma sitten, kun tämä muu on saatu tehtyä. Ja se ei vain onnistu. Joo. Mitä sä sanoisit, että mikä sun näkemys yleisesti on, jos nyt puhutaan vaikka suomalaisesta yrityskentästä, niin kuinka hyvällä tasolla suomalaisten yritysten tietoturva on? Osa meillä on aika hyvissäkin käsissä, että yritykset käyttää tämmöisiä SOC-palveluja, eli tämmöisiä Security Operation Centereitä, joita tietoturvayhtiöt tarjoaa. Ja he niin kuin sitten hoitaa tietoturvaan liittyviä asioita yritykseen päin. Mutta sitten meillä on paljon niin kuin yrityksiä, jotka on toimivat, koska sanotaan omillaan. Ja parasta, mitä löytyy, niin on viruskannausohjelma koneella. Että näitäkin on paljon, liian paljon. Eli riskianalyysit, haavoittuvuusanalyysit, niin ne kannattaisi kyllä tehdä. Ja sitten tuollaisilla ihan tiettyjä perusratkaisuja, sähköpostin salaamiset, se on vielä niin kuin jopa harvinaista Suomessa pienten ja keskisuurten yritysten, ja ne on se suurten yritystenkin suhteen, että sähköposteja salaattaisiin. Koetaan se niin kuin hankalaksi siihen se toiminta, mutta sekin on ikävä, että niitä sitten, jos tuolta voidaan lukea väliltä, napata niitä ja katsoa sen, että vähintäänkin kannattaisi ne liitetiedostot, asiakirjat, joita lähettää, niin ne sitten kryptata. Ja sitten, että jos me saadaan tämmöinen laitetietoturva, tekninen tietoturva, kuntoon, niin sitten pitäisi vielä muistaa se henkilöstön koulutus. Ja sitten semmoinen, vaikka se vähän ikävää on, niin semmoinen jatkuva muistutus, että esimerkiksi näistä tiedonkalasteluista tai tämmöistä linkeistä, liitteistä, kaikessa, että kannattaa olla niin kuin kriittinen, mitä tulee, ja niin kuin mieluummin olla luottamatta kuin luottaa näihin. Se on niin kuin jos ajatellaan vaikka internetin kehitystä, niin se joskus 60-luvun lopulta alkoi. TCP/IP tuli siinä 70-luvun puolivälissä. Ne standardoitiin kyllä 80-luvun alkupuolella, mutta ne oli jo käytössä, koska siellä on vähän erityyppinen se standardointimenettely kuin on muissa, että se vähän niin kuin katsotaan, että toimii ja pelaa ennen kuin se sitten standardoidaan. Niin siellä oli tuossa 80-luvun alussa vasta 1000 käyttäjää. Ja ne käytännössä tunsi kaikki toisessa. Eli se perustui siihen luottamukseen. Sitten käyttäjämäärä rupesi hiljalleen kasvaan. 90-luvun alkupuolella tuli HTTP-protokolla,
ja World Wide Web, mikä sitten niin kuin rupesi nostaa eksponentiaalisesti käyttäjämääriä. Ja sitten alettiin huomaamaan, että luottamuksella ei pärjätä, että nyt tuli tavallaan semmoinen epäluottamuksen aikakausi. Ja sitä me eletään nytkin. Ja nyt pitäisi ehkä pyrkiä siihen, että me pystyttäisiin laitteilla rakentamaan luottamusta. Semmoisia erilaisia luottamusratkaisuja on olemassa, mutta vähän ehkä vielä enemmän semmoista, että saataisiin niinku luottamusta sillä automatisoituakin tuonne. Tietenkin siinäkin voi tulla sitten omia haavoittuvuuksia, mutta joku tämän tyyppinen ratkaisu tässä on niinku haettava, koska laitemäärät kasvaa aivan järkyttävää vauhtia, että katsotaan vaikka IoT-laitteita, jos niitä on nyt eri arvioiden mukaan vähintäänkin yli 16 miljardia, joidenkin arvioiden mukaan ollaan 30 miljardissa tänä vuonna. Jotkut arvioivat, että 2025 niitä on yli 75 miljardia, niin ei näitä enää tällä lailla käsipelissä huolehita. Vaan niillä pitäisi olla jonkunlainen luottamusverkko, eli siitä lähtee luottamuksesta, epäluottamuksesta taas luottamukseen. Joku tämän tyyppinen ratkaisu tähän niin kuin ehkä joudutaan, tai sitä ainakin kannattaa miettiä. Että. Niin, miten sä arvioisit, että mikä on IoT tai nykyisen markkinoilla olevien IoT-laitteiden tietoturva? No se on ollut hyvin heikko. Se on sinänsä. No siihen on niin kuin montakin syytä. Yksi on, että on niin kuin resurssirajoitteisuus. Eli ne on monesti pariston varassa toimivia laitteita ja ne on sitten pitää minimoida virran kulutus. Ne voi olla semmoisissa paikoissa tai niitä voi olla niin paljon, että se paristojen vaihto tai jos on akku, niin se lataaminen on niin kuin hyvin hankalaa. Niin pyritään laittamaan mahdollisimman vähän niin kuin semmoista niin kuin toimintoja. Ja sitten monesti näitä IoT-laitteita valmistaa, niin ne on ollut startup-yrityksiä, jotka on sitten lähtenyt siitä kehittymään. Ja heillä on ollut niin kuin tärkeintä se laitteisiin saada se toiminnallisuus. Ja siinäkin on ajateltu, että no, sen kyberturva voi hoitaa myöhemmin. Niin nämä ovat ehkä ne pääsyyt. Ja sitten se ala on toisaalta kehittynyt niin nopeasti, että siinä on kaikki mahdollisuudet niin kuin lähdetty katsoa, mitä voidaan tehdä. Ja standardointi ei ole niin kuin siinä pysynyt mukana. Eli ei ole semmoisia oikein hyviä standardoituja ratkaisuja. Niin siksi sitä on niin kuin tuotettu niitä omia ratkaisuja ja laitettu ne markkinoille. Mutta tässähän tietenkin on sitten sillä ikävä puoli, että kun näitä IoT-laitteita on käytetään ja tullaan käyttämään, niin sanottuna hyökkäyspintana. Ja esimerkiksi näissä, mitä oli näitä, puhuttiin noista palveluestohyökkäyksistä, niin IoT-verkkoja aika paljon käytetään myös niissä, että laitetaan sieltä IoT-verkoista, joiden tuo tietoturva on ollut olematonta tai hyvin helppo murtaa, niin laitetaan ne tekemään näitä generoimaan liikennettä palvelimeen. Sinänsähän näissä on monissa IoT-laitteissa saattaa olla niin kuin laskentaprosessoriteho ihan hyväkin, jos verrataan, että mitä on ollut vaikka 10 tai 20 vuotta sitten laitteessa, niin ihan suorituskykyisiä, mutta ehkä se energia on se pääasiallisin ongelma. Ja sitten tietenkin IoT-laitteessa on vielä se, että niiden päivittäminen on niin kuin hankalaa. Monet ei ole laittanut tätä OTA, eli over the air-mahdollisuutta, eli pystyttäisiin niin kuin ilmarajapinnan kautta se päivittämään. Vaan jos ne pitää mennä siihen paikan päälle päivittää, mikä taas tarkoittaa sitä, että siinä pitäisi olla joku tietoliikenneyhteys, että se saadaan päivitettyä, mikä taas on sitten kyberturvariski, jos siinä on tämmöinen. Niin se on semmoinen niin kuin hankala yhtälö, että siinä jos missään, niin ne pitäisi se kyberturva alkaa rakentaa siihen heti
matkaan. Ja vaikka se time to market aika siinä voi pidentyä, niin ehkä se lopullinen ratkaisu kuitenkin on halvempi, koska en muista tapausten nimiä, mutta on jäänyt mieleen, että näitä on niin kuin jo Yhdysvalloissa IoT-laitetoimittajia on ainakin haastettu oikeuteen ja muistelen, että olisivat joutuneet jo niin kuin maksamaan korvauksiakin siitä, että huonon kyberturvan takia on päästy sitä kautta iskemään. Eli se laitevalmistaja heille voi koitua isotkin taloudelliset sanktiot. Joo, no nyt voitaisiin seuraavaksi mennä sitten siihen, että miten näitä verkkohyökkäyksiä pystyy torjumaan, tai että miten yksittäinen ihminen pystyy torjumaan. Tuossa pikkasen vielä sivuttiin jo aikaisemmin sitä, että mitä yritykset voisi tehdä. Mutta nyt jos ajattelee ihan tämmöistä niin kuin yksittäistä käyttäjää, niin mitkä olisi niitä tärkeimpiä juttuja? Tietenkin se on, jos lähdetään ihan siitä matkapuhelimesta, niin kyllä siinä kannattaa ne aina tehdä nuo järjestelmäpäivitykset heti kun ne tulee ja tarkistaa, että niissä on se viimeinen päivitys. Ne ei ole turhia. Hyvin usein se päivitys tehdään kyberturva-aukkojen löytymisen takia, eli niihin on sitten tullut korjaus. Sitten kotona kun toimitaan, niin tietenkin ne tietokoneet, ja varsinkin jos samaa koneita käytetään vielä sitten työpaikalla, niin pitäisi sama homma huolehtia, että siinä on päivitykset kunnossa. Ja sitten tietenkin on hyvä olla nuo virustorjuntaohjelmistot ja sitten mikä on niin tärkeintä, se kotireititin pitäisi tarkistaa. Sieltä heti ensimmäiseksi, kun reititi on tullut kotia, niin pitää vaihtaa salasana. Niin se on monesti se admin tai joku tämän tyyppinen. Näitä on muistaakseni, olikohan niitä 64 salasanaa joskus listattu, missä aukesiko 20-30% maailman IoT-laitteista, mitä ne oli tutkinut. Nämä numerot saattaa olla vähän pielessä, mutta niin kuin tämä mittakaava on siinä, että muutamalla 10 salasanalla saatiin aukastua valtava joukko laitteita. Niin sama se kyllä noihin kotiin reitittimiinkin koskee, että se pitää vaihtaa ja sieltä pitää. Eli esimerkiksi VLAN tukiasema. Kyllä. Niin käydä sieltä asetukset läpi. Verkossa löytyy aika hyviä ohjeita siihen, että mitkä katsotaan sieltä ja sitten palveluntarjoajakin yleensä antaa ohjeita ja siellä monesti onkin, mutta se salasana vaihto siinä nyt on niin kuin kotikäyttäjälehti se ensimmäinen. Ja sitten jos ollaan niin kuin kotikäytössä, niin palomuurihan siellä on, että se pitäisi niin kuin osata konfiguroida. Se ei ole aina mikään maailman mukavin homma, jos ei ole alaihminen, niin käydä läpi. Mutta niin kuin periaatteella on semmoinen default deny, eli mieluummin sallii sieltä semmoisen liikenteen, joka on varmaa ja sitten kieltää muun. Ja sitten jos on vähän edistyksellisempi, tämä on alalla toimii ja mahdollisuus tuohon alan perehtyä, niin kotonakinhan kannattaa ihan kotilaitteelle, mitä siinä on verkossa. Niitä saattaa vuosien varrella, tämä on kertynyt paljonkin, voi olla pölyimureista, astianpesukoneista, puhelimista, tietokoneista, tableteista lähtien. Ne voi olla yllättävän isokin verkko, niin tehdä tämmöisiä niin sanottuja haavoittuvuusskannauksia. Sieltä löytyy niin kuin semmoisia avoimen lähdekoodiin perustuvia haavoittuvuusskannereita, joita voi sitten ajaa ja katsoa, mitä ne sanoo kotiverkosta. Ne yleensä aika hyvin niin kuin pääsee sitä alusta, että ne saa asennettua ja se saa päälle, niin tekevät myös niin kuin raportin. Ja mielellään sitten parilla kolmella eri skannerilla, mikä sitten tietenkin tarkoittaa, että vähän enemmän joutuu
tekemään töitä, että miten niitä käytetään, niin saa vähän kuvaa, että minkälaisia haavoittuvuuksia löytyy niistä laitteista. Ja tämä on niin kuin siinäkin mielessä tärkeää, että jos tehdään sitten töitä ja kotiverkon kautta, niin jos siellä kotona tai kotilaitteissa on haavoittuvuuksia, niin sieltä voidaan päästä sinne yrityksen verkkoon ja yrityksen järjestelmiin käsiksi. Ja sama sitten koskee, jos laitteita käytetään jossakin yleisissä tiloissa, lentokentillä, olla junissa tai liikennevälineissä yleensäkin tuolla, jos on yhteys, niin sieltä on voinut se laite jollakin tavalla saastua. Eli siellä on jotakin, mitä ei pitäisi olla, ja sieltä voi sitten päästä haittaohjelmia tai tuonne niin kuin työpaikan järjestelmiin. Niin nämä ne on ehkä ne, mitä kotikäyttäjältä voi tai niin kuin yksityiseltä ihmiseltä voi niin kuin odottaa. Sitten on tietenkin erilaisia työkaluohjelmia vielä, millä voi tutkia laitteita ja voi tutkia verkkoja, voi tutkia tulevaa liikennettä tarkemmin, niin näitä kyllä sitten löytyy, jos riittää harrastuneisuutta, niin niitä on tämmöisiä niin kuin avoimen lähdekoodiin perustuvia ohjelmia hyvinkin paljon. Entä sitten, jos vielä menee perusteisiin, niin mitäs salasanat? No, salasanassa kaikista tärkein seikka on pituus ja pituus ja pituus. Eli lyhyt salasana, vaikka siinä olisi miten numeroita, kirjaimia, isoja kirjaimia, pieniä kirjaimia ja erikoismerkkejä, niin se on huono, jos se on lyhyt. Eli pituus on se tärkein tekijä. Ja näitähän on sitten tuommoisia, on salasanageneraattoreita, joilla voi vaikka luoda salasanan tai sitten voi luoda itse, jos tekee pitkän salasanan, niin monesti on semmoinen joku lause, vaikka se on ihan niin kuin semmoinen, että minkä niin kuin muistaa itse. Niin se on ehkä se helpoin tapa ratkaista tuo ongelma. Onhan näitä sitten näitä tämmöisiä salasanaohjelmia, jotka taltioi ne salasanat ja voi sieltä käyttää. Ja jos järjestelmä on generoinut, niin ottaa sieltä sen rimpsun, mutta siinä on sitten vaara, että jos se jostakin syystä se ohjelma korruptoituu tai menee laiten rikki, missä se on siellä, niin että saako sitä enää käyttöön, niin siinä on se riski sitten, että voi kaiken menettää. Ja sitten noin kuin kotikäytössä välttäisin näitä biometrisiä tunnisteita, salasanana. Nehän on käteviä käyttää sormenjälkiä tai kasvokuvaa. Siinä saattaa joillakin olla jopa niin kuin värikalvosta tai verkkokalvo kuvaskannerikin, mutta niissä on se ongelma, että jos se menettää ja jos se saadaan niin kuin murrettua se tiedosto, missä tämä on niin kuin bittikarttana sitten tämä, niin sitten se on menetetty. Se ei oikein kelpaa enää, tai sitä ei kannata eikä voi käyttää oikein missään enää sen jälkeen. Yleensä nämä kotikäyttöön tarkoitetut vaikka niin kuin, tietokoneessa oleva sormenjälkitunnistin, niin se on vähän karkeampi kuin mitä on esimerkiksi viranomaisella, kun ne ottavat sormenjäljiä ja taltioivat. Mutta joka tapauksessa niin se on hyvin arveluttava käyttää enää sitä, jos semmoinen tiedosto on murrettu. Joo, mikä olisi semmoinen hyvä salasanan pituus, jos nyt miettii merkkimäärää? Joo, jos rupeaa laskemaan noita murtoaikoja, niin 24, 32 merkkiä, niin ehkä se tänä päivänä on, niin kuin, jos mietitään näitä niin sanottuja brute force, tämmöisiä hyökkäyksiä, millä murretaan näitä, että jos on saatu salasanatiedosto ja sitten niihin on vielä laitettu
random koodia, eli suolattu niin mukaan ja sitten laskettu tiivisteet, niin niissä ehkä menee laskenta-aika sitten niin pitkäksi, että ne ei välttämättä ole niin kuin järkevä sitten aukasta, että siitä, mutta niin kuin jos on tuolla 8 tai 12kin, niin ne kuitenkin saattaa hyvinkin nopeasti olla, että ne on purettu. Että. Joo, mutta voiko siihen jotain semmoista vielä sanoa, että 12 nyt on liian vähän? 24, mä sanoisin, että se jotain 32 merkkiä, niin siitä. Ja sitten jos on joku vaikka lause, että on pitempikin, niin onhan se, kyllä se tavallaan ymmärtää, että jos käytät tuota koneetta, niin sen haluaa, että se on suht nopeasti näpyteltävissä. Se, että pääsee siihen koneeseen sisälle siihen, niin onhan se tavallaan niin kuin vaivalloista, jos siinä on tämmöinen hirmu pitkä. Ja sitten jos se ei satu vielä olemaan mikään lause, niin alkaa sitä siihen laittamaan. Mutta sekin on sitten ikävä, jos se on saatu salasanatiedosto vaikka koneelta talteen ja on pystytty sitten murtaan. Joo. No mitäs kaksivaiheinen tunnistus, kuinka tärkeää se on? Se pitäisi olla joka paikassa. Ihan tuo kaksivaiheinen tai joskus voisi olla jopa enemmänkin kuin kaksi vaihetta. Eli mä oon joskus sitä käyttänyt niin kuin esimerkkinä, että jos on tuolla, meillä on joku hallintorakennus, siinä on muurit ympärillä, on portti, vartija siitä, mistä mennään läpi. Toinen vaihe on sitten, että siellä pihalla on koirat. Ja pitäisi vielä mennä siitä läpi, että se on niin kuin aina, että jos yhdestä on päässyt, niin toinen on siinä. Toinen on vielä siinä, niin kyllä se sillä tavalla tuo sitä varmuutta. Että kyllä, jos on yksi vaiheinen, niin en kyllä suosittele mitään, missä niin kuin voi päästä esimerkiksi tieto-omaisuuteen tai ihan rahallisen omaisuuteen käsiksi, niin ei missään tapauksessa. Että vähintään se kaksi vaihetta. Jes, mutta hyvä. Sitten voisi vielä tähän loppuun ottaa semmoisen yhteen verran, että mitkä asiat sun mielestä nyt olisi erityisen tärkeitä muistaa tai mitä sitten vielä voisi nostaa tässä lopussa esille. Geopoliittinen tilanne on kun on tämmöinen, niin nyt kannattaa, tämä olisi hyvä niin kuin kaikkia kyberturva-asioihin liittyviä niin kuin tiedotteita, tiedonantoja, uutisointia seurata ja tietenkin sitten muistaa tuossa, kun uutisia lukee, että sitä disinformaatiota on paljon ja vaikuttamista kyllä niin kuin yritetään tehdä ammattimaisesti ja tuo palveluestohyökkäyksiä niin kuin tapahtuu ja tulee tapahtumaan varmasti niin kuin enenemässä väärin nyt lähitulevaisuudessa. Ja sitten tuo, mikä on vähän niin kuin huolettaa, että miten meillä sitten se ei ehkä niin kuin yksityiset ihmiset ei ehkä voi siihen niin selvästi vaikuttaa, mutta se vaikuttaa heihin, että jos näitä meidän kriittisen infrastruktuurin järjestelmiä pystytään rikkomaan tai niitä pystytään ajamaan alas, niin se on varsinkin talvisaikaan Suomessa, niin se on aika tukala tilanne ja ne on ehkä niitä mihin varmasti meillä koko ajan nyt enenevässä määrin kiinnitetään huomiota. Ja tiedän, että sitä tehdään, kun minuakin on kututtu tämmöisiin työryhmiin tilaisuuksiin matkaan. Mutta sillä tavalla niin kuin voi varautua, että tuo verkon käyttö voi tuossa vaikeutua, hankaloitua, palveluita voi olla alhaalla ja ne ei välttämättä niin kuin johu siitä, että se palvelun tarjoaja olisi nyt niin huono.
Ja sitten tiettyjä asioita kannattaa tietenkin huomioida, että jos on asioita, jotka on pelkästään niin kuin sähköisessä muistissa, niin ottaa niistä tulosteita ja säilyttää myös niin kuin paperitulosteita, niitä, jos on tärkeitä valokuvia, niin niitä voi ihan ottaa valokuviksi, ettei pelkästään tuolla verkossa. Niissä on aina vaara, että katoaa, että kaikki, mitkä on tuolla pilvessä, niin ne olisi kyllä hyvä olla ihan paikallisellekin levylle taltioituna. Ja sitten niin, että sitä paikallista levyä ei ole kytketty sitten verkkoon ollenkaan. Kannattaa sitten vähän niin kuin miettiä noita ihan tuollaisia käytännön kysymyksiä, että onko useampi pankkikortti käytössä. Ja, koska sekin on todennäköistä, että vaikka pankkeihin niin kuin koko ajan, pankkeja vastaan hyökätään koko ajan, mutta voi olla, että ne hyökkäykset muuttuu entistä hankalammiksi, että jos kaikki pankit ei ole alhaalla, niin joku palvelu toimii. Sitten, että vähän tuommoista niin kuin pikkusen varoittelee, että tässä voi olla semmoisia kriisin poikasia tulosta, ei välttämättä poikasia, eikä voi olla vakaviakin kriisejä. Ja sitten meillä tässä näissä tämmöisissä edistyksellisissä haittaohjelmissa ja näissä hyökkäyksissä se huono puoli, että ne on voitu jo aikoja sitten tietyt haittaohjelmat asentaa, mutta niitä ei ole vaan aktivoitu. Ja monesti se huomataan, jos huomataan, vasta siinä vaiheessa, kun ne toimii ja lähettää tietoa. Jes, mutta hyvä. Hei Tapio, oikein paljon kiitoksia vierailusta. Kiitos. Ja kiitoksia kaikille katsojille ja kuulijoille. Jos tykkäsitte jaksosta, pistäkää peukkuu. Laittakaa ihmeessä tuben puolella kommenttia. Me nähdään ja kuullaan taas ensi jaksossa.